vaihtoehtojen hyötyjä ja haittoja on varmasti syytä pohtia lääkärin kanssa kaikissa tilanteissa. Talvi tekee tuloaan hitaasti, mutta varmasti, ja se näkyy myös pyörätuolilla liikkuvien elämässä. Esteettömyyden eteen on vielä paljon tehtävää, vaikka eräiltä luonnistuu pyörätuolilla jopa voltti. Mutta pelkkä talvi ei tee barrikaadeja huonolle liikkujalle. Myös huono kaupunkisuunnittelu loihtii huonon sään avulla ylitse pääsemättömiä esteitä. Talvella, kun on oikeasti paljon lunta ja kolataan noita teitä, niin usein saatetaan jopa niinku jalkakäytävän reunaa niinku, kolalla tehdä iso lumivalli, niin siitä on sitten tosi vaikea mennä. Et siinä saa vähän hyppyttää itsekin pyörätuolia ja renkaita, että pääsee joistain kohdista eteenpäin. Esteettömyyspalkinnon esteettömän yhteiskunnan edistämiseksi tehdystä elämäntyöstään vuonna 2013 saanut Kalle Könkkölä on pitkän linjan esteisiin törmäilijä ja kritisoija, niin jalkakäytävillä kuin erityisesti yhteiskuntapolitiikassa. Valtioneuvosto teki periaatepäätöksen, että kokeillaan esteettömyysnormien heikentämistä. Ja mä en tiedä, mitä siinä kokeilussa voidaan selvittää. Jos tehdään kapeita ovia, niin siitä ei mahdu. Se on ilman kokeilukin selvä. Siinä missä Kalle Könkkölä taistelee esteitä vastaan yhteiskuntatasolla, on Aleksi Kirjonen löytänyt esteiden ylitysmahdollisuuden omasta itsestään. Alaraaja halvantuneena syntyneen Aleksin jalkojen jatke on oikeastaan pyörätuoli. Pojasta kasvoi huippu-urheilija, joka liikunnallisuudellaan ylittää esteitä. Siinä ohella on tullut lukuisia MM- ja EM-mitaleita sekä maailman ennätyksiä kuulan työnnössä ja keihään heitossa. Tähtäimessä on Rio de Janeiron paralympialaiset vuonna 2016. Kaiken kilpailemisen ohella on myös syntynyt takaperin volttipyörätuolilla ensimmäisenä eurooppalaisena. Mä yritän aina sanoa, että rajoitteet on vaan omassa päässä, mutta totta kai mitä vaikeampi vammataso on, että jos sä liikut vaikka sähköpyörätuolilla, niin kyllähän se totta kai rajoittaa enemmän. Ja en mä halua väittää enkä sanoa, että jokainen pääsee kaikkeen ja jokainen pystyy, tai sano kellekään, että yritän nyt vaan, että kyllä sä sinne pääset, kun sä yrittäisit edes. Aleksi kelaa pyörätuoliaan yli esteiden lähinnä kotikaupungissaan Porvoossa, temppuilutreeneissään Vuokatissa ja Pajulahdessa, jossa hän opiskelee liikuntaneuvojaksi. Kalle Könkkölä puolestaan tuskailee Helsingin esteiden kanssa. Helsingissä on nyt tullut muotiin, jota puhutaan townhousesta, pannaan talon jalkakäytävän reuna ja lattia lähes metrin korkealle, niin siihen ei tehdä luiskaa millään. Mulla on kaksi Helsinkiä, toinen Helsinki on missä mä liikun. Niin kuin joskus sanottu, että niin kuin jokainen suurkaupin muodostuu kymmenistä erilaisista kylistä, jotka on päällekkäin, ja mun kylä on se, mihin pääsee. Ja toinen Helsinki, mikä on valtaosa, on se, mihin mä pääsee. Aleksin esteet ovat erityisesti Porvoon vanhassa kaupungissa, mutta huippukunnollaan hän ylittää suuren osan niistäkin. Esteettömyys on Suomessa pyritty huomioimaan erityisesti julkisissa tiloissa ja virastoissa. Mutta aina ei mene ihan putkeen. Tässä on selkeästi yritetty vähän helpottaa näköjään pyörätuolin käyttäjän sisäänpääsyä, mutta en mä nyt oikein tiedä, mistä mun pitäisi lähteä kiertää tonne, että pyörätuoli ei pääse sisään, kun selkeästi joku reitti on tehty, mutta muutenkin Mukulakivi katu, niin vaikea löytää tai lähteä mistään tuolta takata etsimään, että vähän paremmat voisi ainakin olla ohjeet. No, Porvo on ihan hyvä liikkua, mutta täälläkin on vanhaa kaupunkia paljon, joka on toki hieno ja ei sitä mun mielestä pidä lähteä muuttaa sen takia, että on pyörätuolin käyttäjä muutamia, mutta totta kai Mukulakivet talvisin ja vaikka vanhan kaupungin kaupat tuolla Porvoossa, niin niihin on vaikea mennä, että muutamia portaita ja sitten varsinkin ei ole edes kaidetta, mistä pystyy siitä vetämään vähän itseänsä tai näin poispäin. Esteitä löytyy ihan uusistakin rakennuksista. Terve ei näitä välttämättä huomaa. Kaavoituksen esteettömyys ei oteta juuri lainkaan huomioon. Päinvastoin niin kaavoitetaan sillä tavalla, että rakentamisvaiheessa se esteettömyys on lähes mahdoton ottaa huomioon. No siis nämä portat on tosi haastavat, että tuossa on ensinnäkin tuo väli, että vaikka jaksaisi vetää itsensä yössä tuossa, niin
harva pyörätuoli ei sovi tuohon väliin silleen, että pystyisi saamaan itsensä ylös. Ja sit kun on niinku pari tällaista kynnystä peräkkäin, useat stoppaa jo tässä ensimmäisessä kynnyksessä todennäköisesti, mutta varsinkin sitten toi toinen kynnys jo, niin kyllä mä väitän, että 99% ihmisistä jättää menemättä tonne, jotka käyttää pyörätuolia. Aleksille on ollut tärkeää olla jäämättä surkuttelemaan vammansa vuoksi. Siitä pitää onnellinen, että kumminkin sen verran hyvä toimintakyky, että tällaista pystyy tekemään, kun itse on paljon harjoitellut ja kokeillut kaikkea, niin kyllä moniin paikkoihin pääsee, kun vähän soveltaa.